Böö ja tervetuloa Cupra Ravalin kyytiin. Tämähän on nyt huippu-uutuus tää Cupra Raval. Tuolla on ilmeisesti ihan ensimmäisiä, jotka pääsee tällä Suomessa lehdistön puolestakaan ajamaan, niin sehän on aina iloinen asia, että ollaan ensimmäisten joukossa. Ja nyt kannattaa sitten miettiä tätä koeajoa myöskin muiden MEB Plus-autojen kannalta, koska nämä on teknisesti kuitenkin aika lailla samat. Jotain alustasäätöjä voi olla ja tietysti kaikki ulkonäkö ja semmoset jutut, mutta samoja autoja on siis ID Polo tietysti, ID Cross, Skoda Epic ja mitähän sieltä sitten vielä, Audi A2 tulee kanssa. Eli sama alusta nyt on kyseessä ja nyt tämä on ensimmäinen tämä Cupra, joka tuo koeajettavaksi näitä autoja. Polo tulee ilmeisesti tuossa myöhemmin syksyllä. Sekin on jo tilattavissa kyllä. Mutta todella huippu-uutuus on nyt kyseessä. Ja jännityksellä ajan tätä ja olen kyllä odottanut tätä autoa tosi paljon. Ja myös siltä kannalta tämä on niinku kiinnostava auto meille henkilökohtaisesti, koska tämä voi olla Rouva Lohikäärmeen yksi seuraavista autovaihtoehdoista. Riippuu nyt vähän miten tämä koeajo tässä menee. Ja Rouva itsekin käy koeajamassa tämän auton, niin käy sitten katsoo sekin video, että mitä mieltä hän oli tästä. Money make a trend and this thing dropping C notes. Yeah, I talk real big and I walk real big. Ran that mouse, running to that money I get. Got baby pose on him, gon' pop it like that. You know he broke, baby girl, he ain't got it like that. I go 9 to 9, rain or shine. When I clock in, yeah, I win every time. I tell him God bless me every day, I tell him run it back. Yeah, I hustle 7 different ways and then I run it back. Headed straight to the bag. Parempaa sähköä, kyllä. Se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Jos sä haluat pestä edullisesti autoa, niin kannattaa mennä sitten Neste Easy Washiin. Täältä saa kuukausi hinnoittelulla pesuja ja uudet asiakkaat saa nyt vielä 50% alennuksen koodilla BOO50, BOOO50. Käy ihmeessä käyttää se. Aloitetaan taas ulkonäköasioista ja Cuprassahan on aina ollut kyllä katsottavaa ja niin on tässäkin. Pieneen autoon on kyllä saatu paljon kaikenlaista kikkailua. Voisi ehkä joku sanoa, että kikkailua, koska no, jos nyt katsotaan keulaa, niin valot on hyvin tollaiset eläimelliset, viirumaiset ja siellä on paljon muotoja. On pientä sellaista vähän niin kuin suomun näköistä kuviointia ja on kulmaa ja kaarta ja puskurissakin on kaikenlaista muotoa. Tämä on nyt VZ-malli, eli tämä on nyt ihan se huippuvarusteltu sporttisin kirein versio, mutta eipä ne perusmallitkaan niin kuin kovin paljon ulkonäössä eroa, että aika lailla samat nuo elementit löytyy sieltäkin. Kylkilinjaa kun katsotaan, niin siinäkin on aika paljon muotoja. On tuollaisia taaksepäin nousevia pokkauksia, tai ei nyt ehkä pokkauksia, mutta pyöreitä muotoja. Että kyllä on paljon muotoa laitettu pieneen kylkeenkin. Ne löytyy seikkailumuovit helmasta ja pyörän kaarista, että sikäli laadukasta tekemistä. Ja sitten taas perä on aika korkea ja sieltä löytyy myös monenlaista muotoa ja valoissakin on hienoja yksityiskohtia. Ja sitten pieni, kuitenkin aika hillitty, maltillinen tollainen vähän niin kuin takasiipi tuolla takalasin yläreunassa. Ja oven kahvat on nyt tämmöiset uudet, vähän niin kuin ulospäin tai sisään painuvat, mutta ne toimii myös manuaalisesti, kun sitä kahvaa painaa sieltä etureunasta, niin sitten sen saa toimia manuaalisestikin. Että se on ilmeisesti otettu jo huomioon nämä tulevat uudet EU-määräykset, että pitää auto olla avattavissa, vaikka sähköt menisikin pois. Mutta on kyllä hyvän näköinen auto, siis mielenkiintoisen näköinen auto. On niin kuin paljon saatu kiinnostavia yksityiskohtia. Kuitenkin se on aika hyvin balanssissa, että mikään sieltä ei niin kuin näytä sellaiset irralliselta. Et joskus näkee, että on keula ja perä on hyvin räväkät ja sitten se kylki on tosi tylsä. Mutta tässä on niinku kaikista kulmista, niin tässä on paljon katsottavaa. No jonkun mielestä tietysti tässä on vähän liikaakin ja Polo voisi olla sitten ehkä sopivampi heille. Ja ehkä niinku voi olla, että tämä vanhenee vähän nopeammin tämä design, että parin vuoden päästä tämä näyttää vanhalta, mutta ainakin nyt tämä näyttää kyllä tosi mielenkiintoiselta. Ja nyt tässä VZ-mallissa on vielä tällainen mattavihreä väritys, erikoisväri. Mutta tuossa kun on vähän katsellut niitä
halvempiakin versioita, niin ainakin siinä Endurance-mallissa niin kaikki värit oli vakiohintaisia. Siinä keskimmäisessä varustetasossa taisi olla joku vähän erikoisempi lisävarusteväri. Että tässä ei nyt ainakaan näissä Launch-mallistossa ei ole juurikaan niin kuin lisävarusteita valittavana. Nämä on tällaisia valmiiksi tehtyjä paketteja, että ilmeisesti myöhemmin tässä loppuvuonna tai voi olla, että jo loppukesälläkin tulee sitten uudet, tämä Launch-mallisto poistuu, niin sitten on enemmän niitä yksityiskohtaisia varusteita valittavana. No sit kun tullaan tänne sisälle, niin täällä tämä mielenkiintoinen maailma niin muotojen kuin värienkin suhteen jatkuu ja täällä on koetaulu. Tää on ihan tämmöistä yläosa on tällaista pehmeätä, vähän sukelluspukukangasta ja siitä pitää muuten sanoa, että kun se on vähän tuolla vaaleampi harmaa, niin se heijastuu jonkun verran tuolta tuulilasista, että se pikkusen kovalla auringonpaisteella se vähän häiritsee. Mutta muuten tällaista kovaa muovia, mutta täällä on kyllä tällaista suomukuvioa ja löytyy ovista kaikenlaista kolmioa ja myös tässä varustetasossa on tällainen valo täällä, tulee tänne oven pehmusteeseen, se heijastuu tuolta kojetaulusta ja ne vielä vähän liikkuu sitten, kun pysäyttää auto. Ja aika semmonen niinku tyköistuva, voisi sanoa, että tää tuntuu kyllä sellaiselta niinku napakalta ajohanskalta nyt tää VZ-malli, koska tässä on todella hyvät penkit. Ei nyt ehkä ihan jotain parhaita BMW-penkkejä, mutta siis tähän hintaluokkaan nähden, niin tosi hyvät penkit. Tässä on varmaan niin 10 senttiä istuinosassakin sivutukea, siis korkeussuunnassa ja 15 senttiä tuossa selkänojassa. Että on niin poikkeuksellisen kuppimaiset nämä penkit. Etureunassa ei ole pituussäätöä, mutta saa säädettyä etureunan ja takareunan korkeutta erikseen. Et saa kyllä tosi napakasti tämän ajoasennon tähän. Ja muistitoiminnot löytyy myöskin. Että ajoasento on hyvä, mutta ehkä niinku pikkusen pari senttiä saisi vielä ohjauspyörä tulla lähemmäs, niin sitten olisi ihan täydellinen. No tietysti sitten kun siirtää penkkiä pari senttiä enemmän niin eteenpäin, niin sitten saa aika hyvän. Mutta on kyllä hyvä näkyvyys. Toi keula sukeltaa todella jyrkästi, kun se on lyhyt se keula. Niin käytännössä tota keulaa ei oikeastaan näe tuolta ollenkaan, että näkyvyys on kyllä ihan hyvä. Ja myös nuo sivupeilit on aika hyvän kokoiset. Ja aika hauska juttu muuten. Tästä autosta löytyy 4 lasin nostimen painiketta. Ei olla enää menty sillä säästölinjalla niin kuin ID3 ja 4 ja vaikka Mercedesen CLAssa, missä on se vaihtopainike. Kyllä täältä löytyy kaikki 4 ja se on kyllä ihan hyvä. Ja nyt myöskin ohjauspyörässä on nyt nämä fyysiset painikkeet ja tämä layoutti on vähän muuttunut kans tuohon edelliseen sukupolveen. Siinä on ehkä, en tiedä, tää on nyt vähän niin kuin sekaisin, että täällä on vasemmassa pianassa on sekä vakionopeussäätimen että radion volumesäädöt ja sitten oikeassa on infotainmentin ohjauksia. Mä en tiedä, miksi tuo volumesäätö on nyt sitten heitetty kuitenkin tonne toiselle puolelle. Ja sitten löytyy Cupra-painike, josta saadaan tuo Cupra-ajomoodi suoraan päälle ja myöskin ajomoodeja voi valita tuosta toisesta painikkeesta. Ja niin kuin kuulette, niin Cupra-moodista löytyy myöskin äänet sitten. Ja se on ihan iloinen asia, että musta tää äänimaailma itse asiassa kuulostaa aika tutulle, että olisiko peräti samat kuin jossain Audi GT e-tronissa tai Porsche Taycanissa. Ei ole ehkä ihan niin muhkeet ja voimakkaat, mutta se designi äänessä kuulostaa samalta. Ihan kiva lisä tällaiseen pikkuautoon. Yksi sellainen pikkujuttu, josta yleensä tunnistaa laatuauton, niin on saranat. Oven saranat. Laatuautoissa niin saranat on valua ja niin on tässäkin. Ei ole mitään prässättyä peltiä. Keskikonsoli on myöskin hyvin tuossa tukee jalkaa ja tässä on tällainen tosi hyvän pehmeä tää kylki, että ei ole mitään saumoja, joka voisi painaa sitten ikävästi polveen. Tosin tää penkki kyllä tukee niin hyvin, ettei mun polvi edes osu tohon. Ja sitten täällä on vielä tällaiset värilliset valot, jotka sitten varoittaa, jos on naapurikaistalla auto, niin tänne syttyy sitten valoja ja muutenkin jos takapään tulossa auto, niin tästä ilmeisesti varoittaa niistä. Ja kun peruuttaa, niin tuolla tuulilasin alareunassa on tuollainen värillinen valonauha, joka sitten myös
kertoo, että jos joku kulma on lähellä osua, niin se muuttaa väriä sen mukaan. Ja tästä VZ:stä löytyy myös toi romantiikkakatto, mitä rouva nyt ehkä vissiin vähän himoitsee. Mutta etupenkillä on kyllä ihan hyvät oltavat, että tämän hintaluokan auto on niin todella hyvät. Ja sitten noista näytöistä niin tosi tarkka grafiikka ja tosi tyylikäs ja hienosti tehty. Että ei ole mitään sellaista korealaista laatikko yksinkertaisuutta, vaan täällä on kyllä ihan niinku tyylikästä meininkiä ja ihan tuntuu nopeasti toimivankin, että on ihan nopeat prosessorit. Mutta nyt pieni huomautus tässä kohti, nimittäin tuossa toissapäivänä tää teki sellaisen pikkujutun, että kuskin näyttö yhtäkkiä meni pimeäksi. Ja vaikka ajosuunta oli valittu neutraalille, eli oltiin niinku pysähdyksissä, niin tonne jäi siis vaan noi ajosuunnan merkit näkyviin ja se näytti aina B-tä silloin, kun oli neutraali päällä. Et se kyllä sekoili aika tehokkaasti. Et siellä oli joku bitti vinossa, koska sitten kun se seisoi tunnin verran, niin sitten se taas resetoitui ja käynnistyi uudestaan, niin sitten taas kaikki oli kunnossa. Ja myös Bluetoothin kanssa on ollut välillä vähän outoa. Ihan niin kuin se välillä ei meinaa saada yhteyttä. Ehkä vielä pieniä sellaisia lastentauteja saattaa olla tuossa softassa. Mutta muuten kyllä on mukava käyttää, on selkeät valikot ja salareunasta löytyy noi lämmityslaitteen ja penkin lämmittimet suoraan. Siis lämmityslaitetta joutuu kyllä yhden valikon kautta säätelemään, mutta tässä on jopa 2 alueen ilmastointi. No takapenkin tilat, niin kyllä mä mahdun itseni taakse istumaan, jos mä nyt vedän vähän enemmän tätä eteen ja rouvalle ei ollut mitään vaikeuksia istua itsensä taakse. Et aika kohtuullisen hyvät tilat, että jos nyt vertailee muita tämän koko luokan autoja, vaikka Renault 5 ja Nissan Micra, niin kyllä tässä vähän isommat sisätilat on takapenki. Ja sitten toi peräkontti on mun mielestä ihan loistava. Melkein vertautuu siihen Ford Puman peräkonttiin, eli se on aika tosi syvä se peräkontti. Et siinä on sellainen välipohja, jota voi laittaa 2 eri korkeuteen ja sitten sen saa myös sinne laitettua sillä pystyyn, että jos haluaa käyttää koko konttia, niin se jää sitten sinne sivulle. Sillä on niin kuin säilytyspaikka. Se on kyllä hyvin monikäyttöinen ja olikohan 420 vai 440 litraa toi tilavuus. Se on kyllä tosi hyvän kokoinen, kun katsoo tätä autoa ulospäin, niin ei uskoisi. Mutta se on just näitä sähköauton etuja, kun ei ole tankkia. Akku on tuossa akseleiden välissä, ei ole pakoputkea, niin sitten se tila voidaan hyötykäyttää sieltä taka-akselin takapuolelta. Tosi hyvä. Frankkia ei löydy, konehuone siellä on kaikki tekniikka ja myös latausportti löytyy nyt tuosta apukuskin puolelta etulokasuojasta. Itse olisin ehkä toivonut, että se olisi tässä kuskin puolella, mutta no okei, voi olla, että Teslan latureilla niin sit se toimii, kun se on tuolla kulmassa. No sitten mennään ajettavuuteen ja nyt kun on VZ-mallista kyse, niin tähän on pistetty vähän enemmän jerkkua. Eli vakionahan näissä on jo 211 hevosvoimaa ja sitten tässä on vielä 15 heppaa enemmän, eli 226. Varmasti se 211 tämän kokoiselle 1600-kiloselle autolle riittää oikein mainiosti. Et jos jossain ID4 ja Skoda Enyaqeissa on ollut 204 hevosvoimaa vai mitä pikkusen yli 200, ja ne on aika paljon painavampia, 400-500 kiloa painavampia, niin tässä on kyllä tämä tehopainosuhde aika kohdallaan. Ja itse asiassa kun nyt just muistelen tätä omaa autoiluhistoriaa, niin me ostettiin 2000 vuonna sellainen Sierra Cosworth 4-veto. Ja siinä oli just saman verran tehoa kuin tässäkin, 226 muistaakseni, tai jotain aika läheltä sama. Ja painoa oli vain noin 200 kiloa vähemmän, ja silloin se oli ihan kunkkuauto siihen maailman aikaan, mutta nykyisin se ei olisi enää mitään. Mutta tämmöisessä autossa niin se on ihan hyvä määrä tehoa, että ihan kivasti kulkee. Ja nyt sitten tässä VZ-mallissa nyt vähän saatiin pyörä sutimaan. Mä oon yrittänyt saada tätä sutia. Tää on niinku maaginen tää etuakselisto tässä. Tää on ihan uskomaton. Miten hyvin se siellä on pitoa märälläkin kelillä, niin
Ihan käsittämätön pito. Ja nyt on siis vielä sähköisesti ohjattava tasauspyörästön lukko tässä autossa. Siis tää etupään pito on kyllä niinku ihan käsittämätön. No takapäässä ei ole ihan niin hyvin pitoa, varsinkaan kun kyseessä on tää yhdystukiakseli, eli vähän niinku jäykkä taka-akseli. Ja tietysti kun tää on nyt etuvetoinen auto, niin silloin se takapää tuntuu vähän niin kuin sellaiset eri parilta ton keulan kanssa. Ja nyt puhun vaan silloin, kun ajetaan vähän dynaamisemmin, mitä tällä autolla nyt tietysti helposti tulee tehtyä. Niin etupää nielee möykyt ja epätasaisuudet tosi kauniisti, mutta takapäässä tulee sitten vähän sellaista ihmeellistä niin kuin epätasapainoa. Että se ei, jos toisella puolella on kuoppa, niin kuitenkin tuntuu, että koko perä sitten heiluu. Ja ei nyt ehkä ihan niin maaginen tämä koko alusta kuin jossain BMW iX3 oli, mutta kyllä tämä silti on aika huikea taas tähän hintaluokkaan. Tässä on sitä ajamisen iloa, kuitenkin tämä keveys tuntuu tässä. Tossakin taas tuntui toi kuoppa, niin etupää meni tosi hienosti, mutta sitten takapäässä tuli vähän sellaista nytkymistä. Mutta tää on kyllä niin nautinnollinen auto ajaa tällaista pientä mutkasta tietä, että ai että tähän hintaluokkaan niin ei nyt heti tuu mitään muuta mieleen, millä olisi näin mukava kurvailla vähän dynaamisemmin. Niin sillä lailla, kun vertaa nyt sitä Renault 5 ja tietysti Nissan Micraakin, missä on taas erillisjousitettu se takapää, niin ne menee jotenkin nätimmin, mutta sitten taas kun tässä on tätä teho selvästi enemmän, niin se tekee taas oman puolensa tähän ajamiseen kyllä, että on kyllä oikein taskuraketti tää auto. Siinä tuli taas aika hyvin tää yhdystukiakselin, minkä se nyt sanoisi, heikommat ominaisuudet esille. Mutta siis normaaliajossa niin sillä nyt ei ole niinku mitään merkitystä, mikä toi taka-akseli on. Et sitten vähän enemmän kuin ollaan äärirajoilla, tai ei edes äärirajoilla, mutta vähän enemmän käytetään suoritus. Mutta siis tää etupään pito on jotain käsittämätöntä. Tää ei niinku missään tilanteessa tässä märällä asfaltillakaan niin ei saa sutimaan totta kai paikaltaan jos lähtee, niin sit saa sutimaan, mutta on kyllä mahtava tää. Ja ohjaus on tosi tarkka. Tässä on nyt 19 tuuman pyörät tässä VZ-assa. Aika leveä, olikohan 235 renkaat, että sit noissa muissa varustetasoissa niin oli vaan 17 tuumasta, mikä sekin nyt on aika hyvä. Mutta sitten se kääntöpuoli näissä isoissa vanteissa, että vaikka nämä on hyvin tunnokkaat ajaa ja tarkat, niin sitten sitä melua on selvästi enemmän, että se rengasmelu tulee. Muuten tää on niinku tosi hiljainen auto, että ei mitään tuulensuhinoita kuulu, niin sitten se rengasmelu jonkun verran tulee sitten varsinkin moottoritiellä, että sen sitten joutuu maksaa noista hyvistä ajo-ominaisuuksista ja komeasta ulkonäöstä. Ei niinku millään se ei sutase tuollaisessa kurviska. Tosin selvästi silloin kun pyörät on kääntyneenä, niin tehoa rajoitetaan. Tässä on nyt säädettävä tai 3 asentoa tässä luistonestossa. Siinä oli se sport ja sitten off, mutta ei se sillä offillakaan ihan pois mene kokonaan. On kyllä mukava auto täällä ajella vähän dynaamisemmin. Mutta täytyy kuitenkin olla varovainen, ettei mene sinne ylinopeuden puolelle. No, tästä toivottavasti nyt kävi ilmi, että ajettavuus on todella kohdalla. Että mun mielestä nyt ajettavuus ja ulkonäkö on hyvin sopusoinnussa, että on sporttisen näköinen auto, joka on myös sporttinen ajettavuudeltaan, että on sillä lailla tasapainossa. Sitten oli katsojakysymys, jossa kysyttiin, että paljonko on maavara, koska siitä on vähän eri tietoa löytyy netissä. Mulla on tällainen mittalauta, joka on 12 senttiä leveä. Ja mä jostain löysin, että se olisi 12,5, mutta nythän me nähdään sitten, kun me työnnetään tämä mittalauta tonne auton alle, että paljonko siellä on. No ainakin tässä keskellä näyttäisi olevan aika paljon enemmän, että sinne jää kyllä varmaan 3 senttiä tuossa kohti. Tuolla edessä saattaa olla vähän pienempi se maavara. Katsotaan sieltä ihan edestä. Aika ikävä katsoa tässä kovalla asfaltilla eikä betonilla. Kyllä sielläkin nyt 2 senttiä taitaa vielä olla. Että ei se
Kyllä se enemmän kuin 12,5. Sitten vielä täältä takaa. Näkyisiköhän täältä tuota taka-akselia samaan. Täällä on kyllä todella paljon. Tuo etupää on se matalin. Tietysti noin tukivarren kohdat tässä. No tossa on varmaan tossa tukivarren alla se pieni, mutta toihan nyt ei niin haittaakaan. Siellä näkyy se yhdystukiakseli myöskin. Kyllä mä sanoisin, että ainakin sellainen 14 senttiä on tuolla edessä. Varmaan sit kuormaa tuna vähän vähemmän, mutta tää oli nyt kuormaamattoman. No sitten mennään sähköauto-ominaisuuksiin ja tätähän on nyt 2 akkukoolla. Oliko se 42 ja 52 kilowattituntia. Sehän ei tietysti kuulosta kovin isolle se akku, mutta jos kulutus pysyy kohtuullisena, niin silloinhan ongelma on hoidossa. Nyt tässä mun koajolla 692 kilometriä, keskikulutus 17,2. Ja jos katsotaan VLTP-lukemia, niin tämä VZ on noin 50 kilometriä pienempi toimintamatka kuin niissä Endurance-malleissa, eli missä on vähän isompi vannekoko. Et sen tästä joutuu nyt maksamaan sit myöskin tässä kulutuksessa tästä sporttisuudesta vähän kärsii. Niin muuten vielä tästä alustasta pitää muistaa sanoa, että tämä on 15 milliä matalampi kuin tässä VZ:ssä kuin niissä perusmalleissa. Ja myös oliko 15 milliä leveämpi tuo raiden väli. Eli sillä saadaan sitten myöskin vähän tätä tukevuutta tähän ajoon ja ettei kallistele myöskään. Ja vähän tietysti jousitusta on säädetty. Niin ja joku kysyikin muuten, että miten toi DCC, koska tässä on myöskin tämä säädettävä iskuvaimennus, DCC-iskuvaimennus, että sitä pystyy tuossa individual-moodissa vähän säätämään, tai aika, olikohan tässä 13 ase. Niin tää on kyllä sit tosi kova tässä tiukimmassa asetuksessa, että silloin kyllä kaikki tien epätasaisuudet tulee läpi tuolta, että aika harvoin itse asiassa itse kyllä niin kuin haluaisin käyttää tota. Ei se maan pitoa on ihan järjettömästi. Mut niin, sähköauto-ominaisuuksia, eli 17,6 ollut keskikulutus, ja sehän sitten kyllä tarkoittaa, että toimintamatka on kuitenkin ihan reippaasti. Ja nyt tuossa just rouvaa jo tällä mökiltä kotiin, ja 100% mökiltä lähettiin, ja 162 kilsaa oli matkaa, ja siinä on moottoritietä oikeastaan suurin osa, 140 kilometriä, niin se oli sitten semmoisen, mitähän sinne oli jäänyt, vähän yli 40%, eli 60% meni sitten akusta. Meidän käyttöön oikein mainio kokoinen toi 52 kilowattituntia. Sitten hyviä sähköauto-ominaisuuksia. Nyt löytyy yhden polkimen ajo, ja no jos nyt otetaan tää Cupra Mode, niin se on silloin aina päällä, ja siinä on 3 asentoa plus automaattiasento. Eli siinä on 3 tasoa, jota voi näillä läpysköillä sitten säätää. Tosin ei tässä Cupra-moodissa ole aina 3, mutta tässä vaikka individuaalissa. Siinä on 1, 2, 3 tai ei ollenkaan. Ja sitten taisi olla joku automaattikin jossain näin. Mutta se sitten ihan pysäyttää myöskin. Ja tietysti löytyy vielä tämä B-asento sitten tästä, joka näyttää olevan 2. Katsotaan pysäyttääkö tämä nyt 2. Kyllä se pysäyttää. Kyllä. Aika veikeä laite. Ne on lisää hyviä sähköauto-ominaisuuksia. V2L, ja se löytyy jokaisesta varustetasosta. Se lisää, tai adapteri pitää vaan hankkia sitten erikseen, että se ei kuulu mihinkään. Ja nyt sitten sitä Camp Modea, se pitäisi täältä jostain löytyä, mutta sitä mä en ole kyllä löytänyt. Tai sitten mä en vaan kerta kaikkiaan osaa sitä etsiä. Luulisin, että se olisi tässä seisonta-ilmastoinnissa välitön käynnistys. Se menee vaan 30. Selvitetään toi vielä. Laita vaikka tekstinä tähän sitten alle. Tai lisäpätkänä. Ja sitten tietysti lataustehoa kiinnostaa. Tässä on 11 kilowatin kotilataus. Tälle isommalle akulle tässä VZ-mallissa luvataan 105 kilowattia pikalataustehoa. Eli noin 20, vähän alle puoli tuntia se pikalataus. Ja mä kävin tuossa kokeilemassakin sen pikalatauksen, ja sehän kyllä toimi tosi hyvin, että se itse asiassa mä tulin jollain 15%, ja se alkoi sieltä vähän alle 100, mutta sitten se nousi jopa 115 ja pysyi hyvin tasaisena
ihan sinne 80 asti. Et silloinkin taisi olla vielä jotain 8-90 kilowatin luokkaa se teho. Et kyllä tällä ihan ripeästi latautuu, että kun on pieni akku, niin sitten ei tarvita niin hurjia lukemia, kun kuitenkin se on siihen akun kokoon nähden se kaksinkertainen se latausteho, eli 2C, niin silloin sitten lataus kuitenkin etenee hyvin. Ja tietysti akun esilämmitys löytyy sekä painikkeella että myös navilla. Mutta on kyllä nyt aika lailla sähköauto-ominaisuudet kohdalla ja sitten vielä yksi juttu. Tähän saa vetokoukun, mitä ei siis saanut ID3 eikä Cupra Borniin, niin tähän saa vetokoukun. Olikohan niin, että jopa 1200 kiloa jarrullista vetomassaa. Eli enemmän kuin jossain takavetosessa ID4, ainakin niissä vanhemmissa. Niin on kyllä kova paketti lyöty kasaan. Ja sitten tietysti hinnathan varmaan kiinnostelee, niin hinnat alkaa nyt sitten, taisi olla jopa alle 26 000 sillä pienemmällä akkukoolla. Isompi akkukoko, niin siellä oli joku perusvarusteluversio, joka menee just alle 30 000 euron. Ja sitten päättyen tänne 36 000, missä tämä VZ sitten oli, niin on kyllä aika kova paketti tähän 30 hintaluokkaan. Että en nyt tietysti ole vielä päässyt näitä muita MEB Plus alustallisia Volkswagen Groupin autoja ajamaan, mutta kyllä tämä aika kovan, kun mittattiin, kun lyö pystyyn nyt tässä Cupra, että on Ravalissa on kyllä kaikki aika lailla kohdalla. Että ei kerrota nyt rouva lohikäärmeelle, mutta tämä on kyllä ihan meikäläisen suosikki hänen seuraavaksi autoksi. En tiedä, ehkä ottaisinko tätä VZ-mallia ihan sen takia, että tässä on vaan 15 hevosvoimaa enemmän. Ja sitten tässä on enemmän rikkoutuvia osia, kuten ne DCC-iskuvaimenttimet. No lukko nyt on luultavasti aika varma osa, isommat vanteet, mutta tämä melu on tässä vähän se, mitä mä ajattelin, että siinä pienemmillä vanteilla voisi olla vähän hiljaisempi. Mutta katsotaan, mitä mieltä rouva on tästä. Toivotaan, että se tykkää tästä. Onhan tää kuitenkin aika pirtsakka auto ja pirtsakan näköinenkin. Että tästä on iloa sekä kuljettajalle että myös ohikulkijalle. Ai että, on kyllä kohdalla. Mut käy kommentoimassa, mitä mieltä sä oot uudesta Cupra Ravalista. Voisiko tässä olla sulle seuraava auto? Käy kommentoimassa, miltä näyttää ja käy tykkää videosta. Ja jos et ole tilannut kanavaa, niin harkitse vakavasti kanavan tilaamista ja paina sitä tilausnappulaa. Ja harkitse myös vakavasti BÖ Plus-jäsenyyttä, koska sitten näet nämä videot ihan ensimmäisten joukossa. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Böi böi! Money make a trend and this thing dropping C-notes. Yeah, I talk real big and I walk real big. Rain that mouse, run into that money I get. Now baby pose on him, gon' pop it like that. You know he broke, baby girl, he ain't got it like that. I go 9 to 9, rain or shine. When I clock in, yeah, I win every time. Tell him God bless me every day, I tell him run it back. Yeah, I hustle 7 different ways and then I run it back. Headed straight to the bank, like run it back. Getting so much bang, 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 run it back. God bless me every day, I tell him run it back. Yeah, I hustle 7 different ways and then I run it back. Headed straight to the bank, like run it back. Getting so much bang, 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 run it back. You know I'm running it, I'm never stopping, I'm getting it. Call me Gabby Douglas, I see money, I'm flipping it. And girl, you know I'm kissing it, you know I ain't missing it. You gon' have to call out or work the way I'm hitting it. Now baby pose on him, gon' pop it like that. You know he broke, baby girl, he ain't got it like that. I go 9 to 9, rain or shine. When I clock in, yeah, I win every time. Tell him God bless me